Ja hyvää päivää teille kaikille. Täällä taas Vetsku 10 ja tänään te näette tässä Legendary Chestin. Et me avataan se, koska mulla on tarpeeksi gemejä. Mut miksi mun piti... No ainakin täällä on Freecha ja... Mikä nyt ikinä onkaan. No niin, nyt lähti. Mä toivon, että sieltä tulee... Noin. No vaikkapa Lumberjack, Mineri tai Aispisu. No niin, nyt lähti. Monelta sä veti lähdet? Tosi kiva Inferno Dragon. Monelta veti sä lähdet? Kohta 10 minuutin päästä. Okei. Tosi kiva. Sain Inferno Dragonin. Senkin sai siihen levelapattua kakkoselle, jos käyttäisi. Ainakin mä saisin vielä yhden semmosen legendaarisesti, jos tulisi. Nyt tärsyttää. Tuli tämmönen. Kiitos kun katsoitte ja tilatkaa kanavaa. Tää video olisi sitten tässä. Moro!